Sehän alkas olla jo yö myöhä, kello alkas olla tuossa 1:30 ja tämän päivän dyykkauksia hieman nyt ollaankin täällä läprävehkeissä taas, tämmösiä laatuvehkeitä tuli tällä kertaa. Mä yhden tuossa purkasin jo poikkeen, nää on näitä Impon vehkeitä, liittyy tähän purkkiin. Eli tää on täällä on niksiä, putket löytyy tieltä, ne on kuule hienoja putkia tollaset ja usalaisia vanhoja stroboskooppeja. Tässä on tää lamppu itsessään ja tässä nyt ei kummasta teknologiaa nyt pahemmin olekaan. Ja tosta sitten tuli toi ohjausyksikkö, mikä tulee tän lampun väliin, niin tämä puri, mutta pirun hyviä koteloita saadaan kyllä näistä jatkossa. Et nää kun maalaa vaan harmaaksi, niin tohon saa vaikka minkälaista tehtyä. Hyviä tämmösiä tassut on hyvät alle ja just toi käyttötarkoitus on tolleen aivan mahtavaa. Semmosia tuli tossa ja sitten tuli tämmöset lentäjän kuulokkeetkin. Ne tuli tossa testattua. Toinen kuuloke on risana. Meillä olisi täällä tällä kertaa vähän kanankoipia ja riisiä olisi tarjolla. Tieltä löytyy sitten yksi tämmönen hyvä roskis tuli löydettyä. Siellä on vähän ruuveja ja sitten on tämmönen varokekeskus. Eli tässä on kolme pääsulaketta ja tää on vähän järempää, tää on johonkin autotalli olisi hyvä tällainen. Vanha aikasta. Niin tällaisia tuli. Tämmönen tuli. Mitäköhän tää on ollut? Ei sano mitään. Niin saadaan ehkä joskus käyttöön johonkin. En tiedä mihinkä tommosen viittiin laittaa, kun sisälle tommosta ei viitti laittaa, vaikka se maalaissa on niin järeä, se on liian järeä. Sitten siellä on vanhat sulakkeet, pikasulakkeet, tänä päivänä ainakin täällä meillä päin käytetään. Jaha, tuliko mulle viesti? Tuli. Joo, sit on taas hyllykiskoja tuli tänne 4-5 kappaletta. Kyllä, suodaan kohta varasto siivottua ja järjestettyä. Ja sitten oli mitäs muuta oli? Eipähän sinä muuta. Tonne katolle tuli. Yksi muovi tuli sinne ja rimoitus on kesken ja siihen tulee vielä pielle tulee toinen ja tälle puolelle tulee lisää sitten. Siinä on nyt ensimmäisen katon edistysaskeleita. Käydään katsoa tää saunan tilanne, mikä täällä meillä oikein mahtaa olla. Jaa, siellä on 60 vähän päälle. Tänne tuli polttopuita tänään. Tosta toi läjä. Ja liiteriin menemässä on iso kasa vielä lisää puita, että tää ei ole suinkaan ainuita. Tää tulisi ihan täyteen niistä puista, mutta mä en jaksanut leikata, kun tänne tuli sitten puolestaan taas toi valot päälle. Tällainen tuli tänne. Elikkä saunan kiukaan päälle tuli tämmönen verkko. Ja se on kivillä täytetty. Se nyt on vähän kesken, kun kivet loppu kesken, mutta semmonen tuli. Nyt täytyy enää saunaoluet hakea ja siinähän se alkaisi olla sitten päästään löylyttelemään ja vois masaradion laittaa soimaan vaikka puolestaan ja onhan täällä 70 on, että eipähän siinä erikoisempia, aletaan kohta löylyttelemään ja sillä mennään eteenpäin. Joo, ulkonakaan ei mikään kylmä keli kyllä, mutta lämmintähän täälläkin on. Viime yönä taas oli jopa 5 astetta, että niinkin paljon. Nyt ei kyllä, taikka en tiedä, olisiko nytkin sitten niin lämmin, mutta otan noista selvää aina. Tuolla on tommosia hienoja työmaakylttejä, että mikä se oli? Täytyy ihan kurkata, nää tulee sitten tulevan jalasmykin seinään. Tällainen tutkimustyömaa-alue, asiattomilta pääsy kielletty. Masaradio laboratorion, en mä tiedä viittikö oveen laittaa, tää on vähän liian iso ehkä, mutta johonkin semmoiseen, mistä tää näkyy, niin näitä on pari kappaletta tossa, niin ne tulee käyttöön. Tohon pitäis muuta sen näyttö hommata, kun mä möin sen näytön poikkeen rahapulassa, 20 sain rahaa siitä, niin liittuu näyttö hommata siihen ennen kuin tää studio taas lähtee päälle tossa ensi kuun lopulla, tai kesäkuun ensimmäinen lauantaihan se on. Tässä on hyvää lomaa ollut nyt jo ihan monta viikkoa ja
on tehnyt ihan hyvää toi loma kyllä, että en valita ollenkaan. Pari pulloa kohvia mukaan ja niillä sitä pärjäillään.